sairastaa kovin. Ei mä lähetä sen. Tai mä olisin sanoa, että sillä pitää pitää. Okei, kiitos. Olkaa hyvä! Sähän häviät jossain. En häviä, tää ei oo sakia tuolla. Ei mun haittaa, ei mun tarvii pelata tän pelin. Ei, tää on sun asias. No voi. Maskejahan on tuolla, jos haluaa. Mutta en mä tarvii maskia tuolla.